Seiskan keittiössä on tämän viikon vieraana Paavo Väyrynen. Hyvää iltapäivää, herra ministeri. Hyvää iltapäivää. Ja mitäs täällä nyt loihditaan sitten? Kaalilaatikkoa. Ja se on teidän suuri herkku tuo kaali. Se on suurin herkku, mitä minä maan päällä tiedän. Teen siitä salaattia. Kaalilaatikkoa. En viitsi tehdä kaalikääryleitä, mutta jos joku viitsi, niin niitä minä ahmin. Näin on. No niin, eli siellä on nyt kaalit sitten kiehua pöhisee ja lisukkeena tarjoillaan tänään keitettyä perunaa, eli tuppipotut on siellä myöskin valmistumassa. Ja nyt sitten jauhelihaa ja sipulia. Sipulia tuleekin reilusti. Joo, sitä tarvitaan. Niin paljon kuin viitsii vaan pilkkoa. Nämä ovat tämmöisiä terveysvaikutteisia ruokia, sekä kaali että sipuli. Sitten pitää olla paljon valkosipulia. Ja tosiaan oikeata voita siis on tuolla pannulla, eikä mitään kevyt levitteitä. Ei, voi on ainoa kunnollinen paisto, niin rasva tähän tarkoitukseen. Kärähtänyt tämä. Ruskistunut. Niin, kauniisti ruskistunut sanosta. Jos mä olisin ollut oikein ovella, niin mä en olisi kertonut, että tarkoitus oli, että se ei ruskistu. Tässä on nyt vissiin kaikki levyt pois päältä. Joo. Pannaanpa tämä tänne. Onko tämä ihan teidän lastenlasten suosikkiruokia, että miten lapsukaiset tykkää? No eivät he ole kovin ihastuneita. Varmaan oppivat. Tämähän on enemmän aikuisten ruoka. Niin. Lapset tykkää makaronilaatikosta ja semmosista. Niin. Omat lapset tykkäsivät jostakin syystä maksalaatikosta, jota minä taas inhoan. Valo ja ikkuna. Niin. No niin, Seiskan keittiössä valmistuu siis parhaillaan ministerin kaalilaatikko, jota tässä vesikielellä odotellaan. Niin, tuosta karppauksesta piti kysymäni vielä, että teillä on kokemusta siitä jo 80-luvulta, jolloin puhuttiin siis Atkinsin dietistä. Mm. Ja nyt olette taas oikein kunnostautuneet tässä, ja sehän vaatii tiukkaa itsekuria, varsinkin kun teilläkin on monenlaisia tarjoiluja likipäivittäin tuolla. Niin jos puhutaan vielä siitä, teidän aamupala on siis yksi kananmuna ja muutama pekonisiivu, mutta miten sen kestää sitten sen pitkän päivän siinä sitten vähillä syömisillä? Jos on oikein mielenkiintoista tekemistä, niin ei muistakaan, että pitäisi syödä tai että on nälkä. Sitten tulee kahvia juotua aika paljon ja jos jotain hedelmää sattuu näkymään, ehkä juustonpalasia jossakin, niitä voi napostella. Ja totta kai aterialla voi aina valita vähän, mitä lautaselta syö. Jos on tuommoinen seisova, niin sanottu seisova, eli noutopöytä, niin kuin nykyään sanotaan, niin silloinhan voi tietysti valikoida sen, mitä syö. Ilmeisesti aika paljon noita, sanotaan, uunissa haudutettavia ruokia tulee teillä kotona syötyä paljon. No joo, meillä on yksi semmoinen bravuri, niin sanottu mössökana. Eli pannaan fileitä tai yleensä kanaa semmoiseen liemeen, jossa on kaikenlaisia herkkuja. Ja sitten tehdään usein, lohta paistetaan uunissa, täytetään se ja tämän tyyppisiä. Että uuniruuathan ovat hyviä ja ne on helppoja valmistaa usein. Nyt on kyllä ihan pakko saada vähän lisää tietoa tästä kanaa mössöstä, että mitä siihen liemeen tulee? Vaimo sen aina tekee, että mä en pysty sitä selvittämään, mutta siinä on kaikenlaisia herkkuja. Semmoinen liemi, johon kanat laitetaan, ne hautuvat siinä.